Edelleen sitten näitä avustustyyppejä, 1 000 euron seteliä, 2 000 euron seteliä. Yritystoiminnan suunnittelulla 1 000 euroa voi tehdä lähtötilanteen ja edellytysten selvittelyä, liikeidean sparrausta, 1–2 päivää asiantuntijapalveluita, viitekustannus 900 euroa per päivä. Ja sitten yritystoiminnan aloittaminen 2000 euroa. Siinä kohtaa on sitten jo Y-tunnus oltava. Ja voidaan tehdä liiketoimintasuunnitelman laatimisen sparrausta, käynnistys- tai investointituen hakemisen valmistelua 2–3 päivän ajan ja viitekustannus 900 euroa per päivä. Siinä ensimetrineuvottelussa kävi ilmi, että usein ensimetri itse tunnistaa sen, kun tapaa yrittäjää hetkellä, nyt olisi sitten tarvetta enempään neuvontaan kuin vaikka meidän alueen kunnathan maksaa myös jonkun verran tätä alkavien yrittäjien neuvontaa, niin jos se menee yli 3 tapaamiseen per yritys, niin sitten tämmöinen setelirahoitus voi ollakin ihan järkevää.